Morjesta morjesta ja tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa kokeillaan jotain vähän erilaista. Lähdetään vähän ilta-ajelulle Dodgella. Tai mikä helvetin ilta tää on, kello on jotain 1. Katsotaan miltä Jyväskylä ilta näyttää, tuolla yö tuolla näyttää. Onko tuolla missään ketään liikenteessä. Mennään vähän amistelemaan. Kokeillaan tämmöstä tällä kertaa. Yksi, neljä, yhdeksän on siinä. Käs kahtoo mitä on tuolla dieselillä, niin Teboililla ja ST1:llä. Niin käydään jossain tankilla tässä ennenkö. Käy jossain tässä ihan ekana tankilla, niin ei lopu menovesi kesken. Tässä äänet on ainakin kohillaan. Tässä vähän ikkunoita auki. Niin hyvät. Ja täällä Tepoili voitti halvimman polttoaineen titteli 1479. Oho, ei saanut tää ilta nyt ihan sellaista päätöstä kuin toivoin. Olin Dodgella ajelemassa ja tuossa tulin tähän Torulan parkkiin jutteleen kavereiden kanssa ja tälleen. Siitä sitten yrittäen käyntiin. Startin hiilet vissiin jumissa sen verran, että ei lähde käyntiin. Solenoidi tai joku tämmönen. Täytyy huomenna sitä ruveta paremmalla ajalla ihmettelemään. Nyt sitten 525:lla liikenteessä. Kotiin. Ja Dodge odotteleepi sitten siinä. Katsotaan se huomenna pois sitten. Voi harmi. Ei kai siinä ihmeempää. Lähdetään ABC:n kautta nyt kotiin. Pientä jännityskertointa luo se, että talvirenkaat on kyllä mukana, mutta ne on tuolla peräluukussa. Mutta onneksi on ihan hyvät kesärenkaat. Niin. Näin. Mutta aina se ei vaan onnistu. Onhan täällä liukasta. Wow. Laitais tuosta APC:tä jotain evästä. Nyt olisi tuossa kaupan puolella käyty ja lähdetään jännittää, päästäänkö Toivakkaan asti. Toivottavasti. Vähän lunta tullut aika hyvin itse asiassa. Niin
vähän mietin, että olisiko sitä kumpaa tietä vanhaa vai olisiko tästä nelostien kautta. Mutta ajellaan rauhassa tätä nelostietä, niin isompaa tietä, niin jospa se menisi hyvin. Aika liukkaa oloinen tuo tie kyllä. No, jospa tämä tässä ennen toivakkaa, niin tienpintakin rupesi olemaan tämmönen ihan lähestulkoon kuiva. Ei ole lunta. Mutta toivotaan nyt, että toivakassa ei olisi niin paljon satanut lunta. Niin. Ei ole sitten toi pienempi tie ihan hirveen liukas. Mutta nyt ollaan jo aika lähellä. Tää on kyllä siisti tää toivaka avaruusromu. Viimeisen päälle. Ei mennyt ihan putkeen tää meidän hupi ei ollut nyt. Enemmän tuli semmonen pieni ärsyyntyminen. Mutta Ramin kanssa nyt ei olekaan ongelmia ollut, niin olisiko se nyt sitten aika? Eikä se ole muuta kuin se saattaa olla, että sieltä ei tarvi mitään muuta kuin puhdistaa startti. Mutta voi olla, että sinne tarvii uusia. Täytyy katsoa sitä päivemmällä, kun kiinnostaa enemmän. Tällei 3.30 yöllä ei ihan hirveästi nappaa. Mutta hei, heitä videolle peukkunappa kanava tilaukseen, niin näet mikä on Ramissa hätänä. Ja huomenna varmaan tulee sitten Pemarin video ainakin. Mut joo, moi. Ja sitä paitsi huijasin, kello on 4.29 nyt. Mut joo, nyt moi.